Hello, hello, hello. Totuus. Pandemia. Kekkonen. Suomettuminen. Toisinajattelu. Samoin ajattelu. Uusi kieli. George Orwell. Joris äänruut. Kommunismi. Kapitalismi. Ainakin nuo aiheet käytiin läpi, kun historioitsija Riku Keskirauska oli täällä vieraana. Mä pyysin hänet tosiaan vieraaksi tänne puhumaan poliitikosta nimeltä Jori C. Äänruut, joka oli suomettumisen aikaan yksi harvoista toisin ajattelijoista Suomessa. Ja se Riku Keskirauska on tosiaan kirjoittanut, hän on historioitsija kirjoittanut Jori Äänruutista elämäkerran. Ja tämä meidän keskustelu Riku Keskirauskan kanssa ampui aivan omiin ulottuvuuksiin, mutta ei se mitään. Tunti tiukkaa tykitystä Riku Keskirauskan kanssa tulee tässä. Olkaa hyvä. Täällä vieraana tänään Joris Äänruutista Elämäkerran kirjoittanut ää, Riku Keskirauska historioitsija, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja tosiaan tuo oli, onko tuo väitöskirjasi siinä samalla, jos vilautat ää... sitä katsojille siitä, niin joo. No ei tämä nyt ihan, tämä on väitöskirjan, väitöskirja tota, tällainen jatko -osa. Väitöskirja oli sellainen osa-elämäkerta ja tämä oli sitten niin kuin kokonaiselämäkerta. Sen verran pitää täydentää tuota sun alkuspiikkiä, että eihän nyt ihan ainut ollut, mutta ehkä tuota, voisi olla, että värikkäimmästä päästä. Että kyllä niitä muutama muukin oli eduskuntatasolla. Ai muutama uskaltaa. No, joo, kyllä sil... niitä muutama. Joo, okei, no sä voit tehdä niistä sitten seuraavat no, no okay, Tota, lähdetään käymään tota Jorisen äänruutin. Mä kerron vielä sen verran ä, sulla ja myös kuuntelijoille ja katsojille tässä, että itse en tiennyt Jorisen äänruutista alun perin yhtään mitään. Ja sitten tota, näin tv 1 sattumalta dokumentin, oliko se nyt e Kekkonen ja Enoni vai Enoni ja Kekkonen vai miten se päin se menikään sinä? Kummisetä. oliko se kummiseta ja minä? Kummisetä ja minä, näinkö se? on kuitenkin, että siis Kekkosen kummipoika, Joris Äänrutin kummipoika mm. te, teki tämän dokumentin ja tota, se kertoi Kekkosen ajasta ja mm. sitten Joris Äänrut oli siinä yhtenä merkittävänä hahmona. Ja siinä mä huomasin, että jumalauta, että tämähän on fiksu kaveri ollut tämä Äänrut ää, aikoinaan ja kiinnostuin siitä. Ja sitten myöhemmin törmäsin suhun ja ymmärsin, että sä oot kirjoittanut tämän Elämäkerran, oli toki myös haastateltavana siinä kyseessä TV-sarjassa. Ja tota, jos lähdetään käymään, tota, monille tämä on varmaan ei, ei niin tunnettu ihminen, tuo Joris oli aikoinaan poliitikko. Ja, ja jos ajatellaan nyt, mennään siihen, että miten hänen ajattelunsa muotoutui sellaiseksi kuin muotoutui, eli hän oli hyvin liberaalioikeiston edustaja, niin miten esimerkiksi toinen maailmansota vaikutti Joris Jäänrothin ajatteluun? No, varmaan Jorilla, niin kuin kenellä tahansa poliitikolla, niin se harvoin on mikään yksi. yksi tai kaksi asiakaa, mutta että siinä oli varmaan tällainen sekoitus erinäköisiä tekijöitä, että perheolot, hän oli tavallaan kasvo siihen, että hän omaksui niin kuin yhden sukupolven takaa ne, ne tota, arvot isoäidin ja isoisän kautta. Ja he olivat taas olleet hyvin va vahvasti tästä venäläistämispolitiikkaa vastaan. Aha, siis nimenomaan Marsalka Mannerheimin veli oli siis tämä, josta puhutaan, ja Marsalkahan hmm. oli tietysti Totta saarin armeijassa ja, ja muuta velipoika täällä Suomessa, niin pankinjohtajana teki kaikkeensa, että, että pystyttäisiin pysäyttämään se venäläistämispolitiikka, mikä oli. Ja hän... Eli oli, oliko hetkinen, äh, tota, Joris se Andrut on Mannerheimin kummipoika, Kum, niin, kummi mutta ja... Mannerheimin veljen lapsi. Veljen, joo, joo kyllä. veljen lapsen tota, niin, poika. Niin, veljen lapsen poika, aivan. Joo. aivan, joo. Eli, eli siellä oli tällainen tausta, mutta sehän ei sinänsä nyt Selitän luonnollisesti kaikkea, koska ei kaikista näistä nyt tullut tällaisia, mutta tuota, Jorilla oli siis sekä tällainen sukutausta, että sieltä löytyi aika tällaista vakaumukseen viittaavaa toimintaa, niin, ja, ja sitten tietysti Mannerheimin tietysti kumisetänä, niin luonnollisesti siinä oli tällainen valkoisen Suomen ja vahva tällainen isänmaallinen ote, ote siinä perheessä, ja mutta sitten tuota, kyllä niin tuo toinen maailmansota ja varsinkin ne jälkiselvittelyt, että Jori oli lakitieteelliseen menossa siinä tuota opiskelemaan silloin 44 sodan päätyttyä ja, ja sitten he näki siinä fukseina, kun tuota vierestä viedään tuota sodan ajan johtajia tuomiolle. Ja sitten opettajat vielä siellä niin tyyliin sanoa, että niinku nyt laki heitetään roskakoppaan. Eli tämä oli sotasyyllisyysoikeudenkäynti Miten se muuten meni? Mulla on pikkusen aukkoja tuossa historian tuntemuksessa. Myönnän, että en ollut koulussa ehkä koko ajan erheillä. Niin miten tämä sotasyyllisyysoikeudenkäynti, tehdään tästä pikku siihen, niin mitä silloin tapahtui? No siis lyhyestihan siinä oli kyse vain siitä, että, että Suomi hävinneenä valtiona Joutu tekemään pesäeroa siihen sodanajan politiikkaan ja siihen jo sisältyi silloin sodan päättyessä oli tällä, että, että niin sanotut asia pitää hoitaa ja, ja tota, siinä oli tällainen poliittinen pakko tehdä se pesäero ja siinä kauan aikaa kipuiltiin, että miten se hoidetaan, koska kaikkihan tiesi kuitenkin, että, että tota, se on poliittisesti ja sitten myös oikeudellisesti, kun se on, piti ta taantuvasti tuota, tehdä tämä tuomio, Ää, niin ä, siinä oli tällainen asia, että, että se tietysti oli kuuma peruna, ja sitä yritettiin niin kuin mahdollisimman pitkään viedä, että ei tarvitsisi hoitaa, ja no sitten, sitten tota, oikeusministeriön tasolla sitten Urho Kekkonen kanssa kummaa, joka, joka oli siinä silloin sitten viemässä tätä tota, käytännössä eteenpäin, niin se kai sitten on, on tutkimusta tehty siitä, että että et, aika lailla se oli pakollinen juttu, ja se oli se osa, osa sitä hintaa, joka oli maksettava yhtä Oliko lailla. Oli se niin Neuvostoliiton painostuksesta? Neuvostoliiton painostuksesta, ja, ja siinä oli kuitenkin se, että tavallaan siihen on kuitenkin oli sitouduttukin, että, että asia, asia jossain vaiheessa pitää hoitaa, olkoonkin sitten, että kansakunta ja tietysti ja oikeuskäytännön mukaisesti, niin se oli niin kuin vastenmielinen ja ei, ei vastannut sitä mm. oikeuskäsitystä. Eli no. sit siinä, siinä, siinä tuomittiin sitten näitä tota, kommunismin vastaisia voimia. Niin no sanoo, joo, jos joo. voi sanoa, että Risto ja, ja, ja tota, linkomiehet ja muut, jotka oli ollut jatkosodan aikana vastannut sitä politiikasta, niin oli kauan aikaa, että Mannerheimiäkin ajateltiin, että onko hän mahdollisesti siinä. Mutta hän, hänet sitten, niin kuin hänhän jäi siitä ulkopuolelle. Ja tuota, Anrutille äh, äh, taas tämä... Tämä tilanne, niin hän näyttäytyi justi siinä, että johtajat, jotka oli kuitenkin toiminut parhaan kykynsä mukaan ehkä, ainakin hän, hän piti kuitenkin, että he oli toiminut niissä olosuhteissa, niillä merkeillä, ainakin hänen käsitykseen mukaan, niin parhaalla mahdollisella tavalla olkoonkin, että siinä oli tämä Saksa-yhteys, joka tietysti siellä painoi. Mm. Ja tuota, se oli vain yksinkertaisesti niin äänduutille täysin mahdoton hyväksyä. Ja tässä ehkä niin kuin kiteytyy se, mistä se sekä se kommunismin vastainen ää, ajatus, että siis kuitenkin taustalla oli ekana ollut se talvisota, mutta sitten tämä, että Jori ei voinut niin kuin sietää sitä, että tulee tällainen poliitikko, porvaripoliitikko, tai ei ainakaan, ei sosialisti voi sanoa, joka tuota, hoitaa tämän asian ja selvästi saa siitä tällaista goodwillia sitten omaan poliittisen uraansa ja sitten vielä nähdään, että siinä niin kuin Kekkonen olisi tehnyt tällaista, äh, sujuvaa yhteistyötä sitten niin kuin kanssa, suomalaisten kommunistejen kanssa. Eli Jorille se näyttäytyy tällaisena, tällaisena tuota, vähän niin kuin helppoheikkimäisenä. Opportunismina. Niin, kyllä. Että nyt, nyt ollaan kyllä, että ekana ollaan tota, kannattamassa sotaponnisteluja, mutta sitten kun näyttää huonolta, niin hypätäänkin voittajan ja alataan niin kuin, vetään vetää niin toista linjaa ja sitten, sitten sodan päätyttyä käydään siitä vielä niin kuin hedelmät siitä sitten oikea-aikaisesta leirinvaihdosta. Eli tämä oli se, mitä Jori ei voinut sietää. Niin, eli tämä on se tausta, missä tota, hän oppi niin sanotusti inhoamaan Urho Kekkosta. Kyllä. Ja sitten, sitten tota, siitä seurasi kuitenkin ne pitkä... Kauanko Uro oli valannut? 20, yli 20 vuotta kuitenkin. No, niin, niin, siis presidenttinä, no, mitä se tuli? 20. Niin. Ha, no, No si kuitenkin oliko siis, se 81 vai miten, miten se meni, kun tota, öö, niin. niin, 56 oli tämä eka valinta. Että, mutta siihen sitten nämä pääministerikaudet päälle, että, että tuota, siis Joo. joka tapauksessa oli kuitenkin johtavana tai johtavia poliitikkoja oikeastaan sitten 45 siitä lähtien että ja, ja sitten Kekkonen onnistui luomaan Suomeen tällaisen tota, lähes despottimaisen otteen, että hän oli melkein niin kuin yksinvaltias. Ja ainakin sillä tavalla, että ää, hänen, hänen jos, jos sanoi jotain häntä vastaan, niin joutui automaattisesti ongelmiin. Ja Jori oli ei nyt ainoa, mutta yksi ainoista, joka jotain tällaista teki. Mitkä oli nämä äänruutin, eli tämän, tämän, tässä puhutaan nyt sitä suomettumisen aikakaudesta, joka on jotakin sieltä tota, sanotaan 70-luvun alkupuolelta, kesti sitten neuvostoliiton romahtamiseen saakka. Onko Joo, siis no me voitaisiin just, jos joristaa ajattelee, niin suomettumisen juuret on, ne voisi juontaa sieltä niin kuin sodan, sodan tota, jälkiselvittelystä, josta se, tietysti se ilmapiiri alkaa rakentua, mutta se, että suomittumisesta on pääsääntöisesti puhuttu ehkä se on se 60-luvun, 70-luvun taite, josta lähtien sitä on niin kuin, ja se käsitteenä, Käsitteenähän se tuli Länsi-Saksasta, mutta siis, että se, mun mielestä se niin kuin ilmiönä, niin, niin, sen tyyppistä on, se on kuitenkin 40-luvulta jo voi, voi mm -hmm. sanoa, että lähtee. Että. Ja nyt tarkoitetaan sitten tällaista nöyristelyä Venäjää tai oikeastaan siis ne, silloista Neuvostoliittoa kohtaan, että ä, kaikenlaiset sisäpoliittiset ja varsinkin ulkopoliittiset päätökset niin piti kierrättää hyväksyttävänä ä, tehtaan kadulla, eli toisin sanoen tuolla tota, Neuvostoliiton suurlähetystössä ja sitten t t tämä oli se, mitä niin kuin kutsutaan suomettumiseksi. Ja koska Neuvostoliitto oli kommunistinen valtio, niin käytännössä politiikka oli silloin hyvin kommunistista tai vasemmistolaista koko ajan. Ja Äänrut oli oikeistolainen, niin se, se ei sopinut siihen kuvaan. Tota, mitkä on tämmöisiä suurimpia toisin ajatuksia, mitä Äänrut silloin edusti? No joo, oikeastaan siis ei ne oli yksinkertaisia, että tavallaan ne... Ne oli ehkä niitä, että, että, että tota, hän sanoi vain niitä, jos oli joku uhkokuva esimerkiksi, niin hän sanoi sen niinku suoraan. Se, mitä, mitä niinku ehkä moni muu ajatteli, että se sinänsä ei, mä, jos sopii, mä menen pikkusen taaksepäin tuossa, tuossa tota, että ylipäänsä suomettuminen, niin se voisi ajatella näin, että siihen sisältyy se ulkopoliittinen puoli, jossa niinku mun mielestä... Suomella nyt ei ole kovin paljon varaa, että, että kun me ollaan niin kuin sen ajan voi sanoa, että supervaltion tai tällaisen suurvaltion tota, vieressä oleva pieni kansakunta, niin ei siinä nyt kovin paljon, niin kuin, totta kai se on viisautta, että, että, että siinä luovitaan ja varsinkin sitten siinä tilanteessa, jossa oltiin toisen maailmansodan jälkeen, niin ikään se nyt oikein sellainen uhmakkuus, nyt ei se ole edes fiksuakaan, mutta tuota ja sitten kun tullaan sinne toiselle puolelle, että ollaan niin kuin ehkä sisäpoliittisella puolella, tällaisen henkisen ideologisen puolen, niin ehkä se Jori, Jori Seänrutin ja Tuure Junnilan, Raini on, ketä näitä voidaankaan tähän listaan laittaa, niitä on kuitenkin useampia, niin aika monella heillä oli sellainen ajatus, että vaikka me ollaan ulkopoliittisesti niin sanottuja neutraaleja, yritetään olla suurvalta ristiriitojen ulkopuolella, Uh, niin se ei tarkoita ideologista puolueettomuutta, vaan ideologisesti ihmiset saa kuitenkin olla vielä jotain mieltä täällä ja mm. sanoa sen ääneen. Ja, ja tämä oli se, mikä ainakin 70-luvulla Jori ainakin kavahti sitä, että jos me ei olla edes niinku, enää ideologisesti kauskalla tai olla länsimaalaisia, niin mitä meillä jää niinku, jäljelle sitten oikeastaan. Mm. Ja, ja tota, tämä oli ehkä se niinku, iso, iso, osa, että, et, että tota, Mun mielestä hän ei ikinä niin kuin kyseenalaistanut, siis Paasikiven-Kekkosen linja ei tykännyt sitä nimestä, koska siinä liikaa se asemoitiin näihin tiettyihin henkilöihin, tai varsinkin Kekkoseen, mutta se, se politiikka, joka Paasikiven aikanakin oli, että, että neuvostoliiton kanssa ja itänaapurin kanssa ylipäänsä, niin totta kai ystävälliset suhteet, koska se hyödyttää kumpaakin osapuolta, ja sitten tuota myös ehkä tällainen sekaantumattomuus toisten asioihin, että se koskee myös niin toisinpäin, että myös Suomi saa järjestää kuitenkin sisäpoliittisesti omat asiansa. Ja, ja niin Paasikiven aikana kuitenkin, niin äh, Paasikivi seisoi enemmän kuitenkin näiden hallitustensa takana, nimittämiensä takana. Ja Jori taas koki, että sitten kun hän, hän nousi eduskuntaan 1958, niin heti ensimmäisenä tuli yöpakkaskriisi, eli tämä, kun Falkerholmin hallitus sitten kaatui näihin ulkopoliittisiin ongelmiin, joita nyt piti oikein niin kuin etsimällä etsiä, että mitkä ne oli ne ongelmat. Ne oli vain nimet, oli väärät. Mutta tuota, eli, eli tämän tyyppinen oli se. Ja kun RUT ei tähän muottiin suostunut menemään, vaan, vaan niin kuin vaati sitä, että Suomella täytyy olla vapauksia, ja, ja, ja tuota, sen mukaan, että jos kansa äänestää tiettyjä henkilöitä valtaan, niin sen täytyy niin kuin myös näkyä se. Ja sitten parlamentarismi. Mm. Että, että, että sillä on jotain merkitystä. Ja näitä kun hän koko ajan niin paasasi, niin se niin kuin, väistämättä joutui törmäyskurssille sitten tämän presidenttivaltaisuuden kanssa. Niin tässä oli muuten hauska, tuota, tuli vaan tuosta Kekkonen-Paasikivi-linjasta mieleen se, että mä en muista mistä, oliko se tässä viimeisimmässä Jari Tervon tekemässä tuota, suomettumisesta kertovassa dokumentissa, niin siinä eräs historioitsija mietti sitä, että onko se paasikivi kekkosen linja vai stalin Bresnevin linja, koska se on yksi ja sama asia loppuun. sitä vaan halutaan kutsua se hienommin tällä tavalla paasikivi kekkosen linjana. Niin, ja totta kai se on ehkä se on sitä, äh, no siis paasikiven kekkosen linjahan keksittiin äh, Kepun, tuota, tai äh, silloin tuota, Porkkalan palautuksen yhteydessä, niin sehän oli poliittista propagandaa, että siinä niin kuin luotiin se kuva, että, että siellä tuota vanha valtiomies ja tämä tuleva valtiomies nyt niin löysivät, ne on mm. niin hyvä pari valiakkoa, ja sitten siitä tuli se, se kuvakin, että tuota... Siitä täytyy kyllä antaa kepun silloisille, että ne oli tosi, tosi, tosi taitavasti osa sen omaksua. Mutta näinhän se oli, että tavallaan kyllähän Paasikivikin, totta kai siinä on tietysti valtioviisauttahan sen verran, että totta kai ne tietyt asiat, niin realiteetit pitää niiden mukaan ja se, että kyllähän ne pitää kansallekin perustella, koska, koska tuota, kuitenkin sille politiikalle pitää löytyä jonkinlainen legitimiteettikin. Ja, ja tuota, kyllä Paasikivi sen ymmärsi. Onko tässä tota, nyt joka tapauksessa äh, ää, Jorise Äänruut joutui aikamoiseen poliittiseen paitsioon sitten silloin aikanaan juuri, juuri näistä mainitsemistasi syistä, hän oli käytännössä tämmöinen poliittinen hylkiö. Jopa niin kuin sellainen kuva mulle välittyy esimerkiksi tästä dokumentista, jonka mä katsoin, mm. että, että ikään kuin hänen pelkästään seurassaan näyttäytyminen oli jo sellaista infektoitumista tällaiseen tota, ei-kommunistiseen ja ei-neuvostovastaiseen ja kekkosvastaiseen tota, ajatteluun. Se oli ikään kuin tämmöinen mm. niin kuin joku... joku tota, että virussairaus siirtyisi ihmistä toiseen, niin miten se näkyy käytännössä tämä hyljeksintä sitten häntä kohtaan? No se näkyy, itse asiassa se näkyy jo vuonna 1956, kun oli ensimmäinen tuota, kunnallisvaalit. Siinä oli tällainen lähetystyötä tekevä RKPn ehdokas, joka oli, tuota, näitä oli kaksi lasta, jotka sai niin kuin kovat äänimäärät, ja niistä tehtiin sitten seuraavana aamuna sellainen lehtijuttu. Tämä on sukunimi, oli Von Martens. Oli tämä, tämä, tuota, ja. Sitten heistä piti ottaa se valokuva siihen lehteen. Ja siitä ei mennyt tulla mitään, koska tuota, se ei mennyt suostua millään kättäleen Joria siinä kuvassa. Ja nämä kummakki oli kuitenkin Jorihan puhui vanhusten asiasta, hänellä oli aina tämä vanhusteema, ja varsinkin yksin elävät vanhukset oli sosiaalipoliittisena kärkenä aina. Ja, tuota, ja sitten tämä toinen oli tämä laupeuden työtä tekevä, tekevä tuota, kristitty, ja tuota, siitä ei mennyt millään. Ja siinä oli justiin se, että Jorilla oli jo silloin 56, niin se oli silloin jo niin kova se leima tällaisena, tuota, ehkä vähän niin kuin kekkoskriitikkona, että että se koettiin niin kuin, että koko ajan että voiko hän nyt tuota kätellä että, että siinä on... ja, ja tuota, sittenhän tämä myöhemmin niin kuin meni vielä pidemmälle että että niin kuin Jorihan niin kuin jättäytyy oikeastaan kaikesta seura elämästäkin niin se oli aika lailla pois niistä mm. Et esimerkiksi linna presidentin linnassa mä en tiedä kerran se vissiin kävi ja silloinkin se vaimolta vietiin Turkki kato siellä siellä, että ne joutui ilman takia sitten lähteä sieltä pois ja, sanoi, että se oli niin huono reissu, että ei toista kertaa. Mutta siis siinä oli tällaista, että, hän jäi siis ihan myös tällaisista sosiaalisista, ne kontaktit rajoittui ja sitten, oli tällaisia, että mä muistan, että hän kertoi sellaisen tapauksen, että oliko, he olivat istumassa iltaa jossain ja, sitten sinne tuli yhtäkkiä, siis se oli ravintolassa kuitenkin, ja sitten siellä tulee tuota, uh, pullo tai joku vastaava, ja sitten se oli kulttuuritalolta lähetetty. Et, että siinä oli niinku, siis, sanoi, että se oli niinku kuvaava, että se ei ollut mikään piruilu, vaan se oli todennäköisesti siinä oli, kun hänellä oli kuitenkin tällaisia ihan toisesta äärilaidasta olevia ystäviä, jotka tavallaan se niinku tsemppasi ja piti, että sä teet ihan hyvää työtä, mutta me ei voida kuitenkaan kuin... Mm. Niin eli, eli siinä oli aika paljon tämän tyyppistä. Eli kulttuuritalo että, oli siis hyvin vasemmistolainen. Vasemmistolainen, niin, joo, niin. ja siellä todennäköisesti oli joku vasemmistopoliitikko tai vastaava, joka sen oli lähettänyt jo. Mutta tässä ju, juuri se pointti on se, että, että, että se näyttäytyminen ja se julkinen tällainen, tota, äh, yhteydenpito tai järkevä keskustelu, niin se saattoi olla aika vaikeaa, koska Jori oli niin työnnetty sinne äärioikeisto niin. Et, et, et siinä äärioikeiston fasistin nurkkaan. että siinä täytyy niinku varoa. Oliko ne nimenomaan, siis nämä nimitykset, joilla häntä nimitettiin, niin äärioikeistolainen oli yksi, oliko fasisti myös Fasist, Fasisti oli, ja sitten joskus puhuttiin niinku ikollien, siis liikkeläisten jälkeläisistä, ja ja tuota, AKS oli, niin käytettiin näistä perustuslaillisista myöhemmin, kun hän, hän joutui lähteä NRKPstä ja perustamaan tämän oman puolueen. Eli siihen niin liimattiin kaikki ne vanhat, mitä nyt äärioikeistosta, ja siinähän aina jätettiin kuitenkin... Oliko natsi siellä? Joo, oli, jo. Ky siis kyllä siinä oli natsi, natsi, ja sitten sehän oli presidentti, hän silloin puh puhukin siitä fasismin vaarasta silloin 70-luvun, mm. jossa muista, muistaakseni tuota uuden vuoden puheesta vastaavassa, että... Että tuota, ja kun Jorillahan oli kuitenkin, se oli aika hauska sinänsä, että nämä nimikkeet, ja todennäköisesti ne tuli vain siitä, että hän, hän vastusti kommunismia ja hän vastusti Neuvostoliittoa niin näkyvästi. Mutta se, että hän, hän oli kuitenkin parlamentarismin puolesta puhuja ja se harvoin on, sopii natsin mm. tai tällaisen äärioikeistolaisen, joka päinvastoin on johtajaperiaatteen periaatteen kannalle. Ja pyrkii itse asiassa kumoamaan demokraattisen järjestelmän. Nimenomaan. fasismiin, niin. Ja tätä mä mietin, että, että tässä näkyy siis mun mielestä aika hyviä yhteyksiä nykypäivään, että nämä samat käsitteet, mä en tiedä nyt miten, jos ei tuolla ehkä noissa Twitter-karkeloissa ole täysillä mukana, niin voi olla vähän ulkona näistä, mm. mutta siellä ne ainakin lentää koko ajan nimenomaan nämä fasisti, äärioikeistolainen, natsi. Ja nyt mulle tulee vaan mieleen tässä, mä vaan harhaudun nyt toiseen mm. asiaan tästä, mutta että kun suomettumisen aikaan Mulla on se käsitys, korostit jos olen väärässä, että se yhdenmukaisen ajattelun paine oli erittäin voimakas. Ja vaikka sitten toisenlaista ajattelua kenties olikin, niin kukaan ei sitä uskaltanut sanoa ääneen. Ja varsinkaan näyttäytyä jonkun sellaisen ihmisen seurassa, joka sitä julkisesti harjoitti. Niin tästä syntyy tämmöinen homogeeninen yhden ajatuksen yhteiskunta ja, ja tota, ideologinen yhtenäisyys. Ja sitten mikä tahansa pienikin sen vastainen ää, niin kuin näyttäytyy erittäin ääressä olevana. Ja mä huomaan niin yhtä, yhtäläisyyksiä tähän hetkeen siinä, että, että täsmälleen samalla tavalla, jos on, on pikkusenkin valtavirtaa vastaan, niin automaattisesti se. Retoriikka kääntyy sellaisesta, pyritään sysäämään niin pitkälle ääreen kuin ikinä mahdollista. Huomaatko tätä, tätä samaa tätä logiikkaa tässä? Joo, ja siis no Twitterissä varsinkin se huomaa, että mä oon pitänyt sitä sen takia niin kuin sellaisena, että, että siellä niin sehän debatoiminen ei ole kovin hedelmällistä justiin sen takia, ja, ja tuota, mutta kyllä siinä on... Kyllä tässä niinku aikakaudessakin sitten, kun on, on tietysti näitä, mitä, mitä niinku kuuluu yliopistomaailmassa ja muussa, niin että oikein niinku miettiä, että onko meillä todellakin niin hyvin tai huonosti asiat, että meidän pitää tällaisista asioista niinku järjestää kriisipalvereita. Ja siis niinku sellainen, tällainen sisäinen puhdistautuminen jokaisesta väärästä sanasta. Niin kyllä, kyllä mä koen siinä, niinku <tosikko> mä en nyt osaa sanoa niinku suomettumiseen sinänsä, mutta on siinä vähän sitä, että Pitää niinku todistamalla todistaa, että et on puhtaana jostain mm. sellaisesta, mitä niinku valtavirta tai, tai jota pidetään niinku oike, ainoana oikeana, niin suomettumisessa oli hyvin paljon sitä. Ja tässä itse asiassa toisin, niinku, mitä, mitä mä niinku huomasin tuossa, kun mä tein tota Jorin elämäkertaa, niin mä katsoin sellaista elokuvaa kuin High Noon, siis tällainen vanha lännen elokuva, jossa kuvataan sellaista yksinäistä seriffiä, joka menee kaupunkiin Ja sitä piinaa tällainen rikollisjoukko. Ja siinä justiin, se oli aika kuvaava siinä, että miten yksinäiseksi siinä niin kuin tämä kaveri, jolla on vahva vakaumus ja niin kuin käsitys oikeasta ja velvollisuudesta, jää siinä, kun kaikki alkaa miettiä vain tarkoituksenmukaisesti. Joo, kyllä muuten me voitaisiin olla mukana, mutta tässä, mulla on, on noin lapset ja sitten on perhejuttuja. että tässä on vähän kiireitä, niin yritän tässä pärjätä. Mm. Eh, niin, siis justin tässä, että, että, että kyllä jotenkin näissä aikakausissa on jotain samaa ja, ja mä mietin, niin kuin, että, että mitä siinä niin kuin, on sitten takana oikein, että onko, jotain, niin kuin, oikeasti, niin kuin, onko meillä oikeasti suurempia ongelmia, jotka niin kuin, onko tämä joku defenssi sitten, että me halutaan sitten ne peittää tällaiselle niin kuin näpertelylle, joka on niin kuin tässäkin ajassa. Niin mä en tiedä, onko siinä siis, siinä, siinä, mä oon itse miettinyt sitä tällä tavalla, että tämähän on tietynlaista ideologioiden sotaa tai ajatusten sotaa jatkuvasti yhteiskunnallinen keskustelu. Ja, ja tota, oikeisto on Suomessa perinteisesti tappiolla, koska tämä on hyvin vasemmistolainen maa, näistäkin jo perinteistä syistä johtuen, että ollaan oltu pitkään Neuvostoliiton vaikutuspiirin alla ja mun mielestä ollaan edelleenkin tietyllä tavalla siinä, siinä vaikutuspiirissä. Ne tietysti pikkusen aikakausittain vaihtelee, että kumpi on niskan päällä, mutta noin keskimäärin varmaankin, jos ajatellaan suomalaista oikeistoa, niin se on maailman mittakaavassa hyvin vasemmistolaista oikeistoa, että silloinkin kun oikeisto on niskan päällä, niin ollaan edelleen vielä suhteellisen vasemmalla. Mutta kuitenkin siis tämä on tämmöistä ideologioiden välistä kamppailua, tämä yhteiskunnallinen keskustelu, ja ä, äm, yleensä ihmiset haluaa olla voittajan joukoissa. Ja, ja tota, sitten ihmiset aistii hirveän tarkasti sen, että mikä milloinkin on niskan päällä ja mikä milloinkin on niin sanottu sitoteessa ajan henki. Ja sitten vaan hypätään sinne ajan henkeen, koska mm. se sattuu olemaan kannattavaa, eikä niinkään välitetä sitten siitä ää, tota, mistään periaatteesta tai muista, vaan on vaan kannattavaa olla tuolla. Niin, siis mä en tiedä, onko se edes kannattavaa, että se voi olla vain helppoa. Että se vastaus on helppo, ei kannattava, koska ää, niin, koska siinähän tulee tämä justiin, että mä oon usein niin kuin palaan siihen, että mitä niin Saksassa tapahtui 30-luvulla. Mm. Sivistyskansa, sivistyneitä, hyvin tuota, op koulussa käyneitä keskiluokkaisia saksalaisia menee tällaisen autoritäärisen johtajuuden alle, luopuu omasta vapaudesta. Niin kyllä siinä niinku väistämättä joutuu kysymään, että, että tota, onko siinä jostain muusta kuin siitä fiksuudesta ja, ja tota, onko me edes niinku tietyissä olosuhteissa niinku, ja muutenkin, ollaanko me niin lauma-eläimiä, että me niinku mieluusti jopa luovutaan sitä omasta kriittisestä ajattelusta, jos se tarjoaa meille niinku sellaisen sopivan myötätuulen mennä, kun sen sijaan, että se joudut päivästä toiseen kamppailemaan tuolla. Mm. Niin kyllä mä luulen, että että tällaisia jurisia äänruuteja ja, ja muita vastaavia, jotka, jotka niin kuin lähtee kuitenkin sille, että ei hemmetti, ei tämä olekaan ihan, niin kuin, että, että niin ihan varmoja siitä, että tämä on ainut oikea tapa. Et, et, ja se, mitä mä niin viajan tässä, tässä niin takaa, ottamatta niin kuin, siis näihin meidän aikakauden ilmiöihin, on ne mitä tahansa, niin mielestäni ehkä se, mitä pitäisi sen sellaisen vouhottamisen ja, ja niin kuin kimpaantumisen sijaan niin kuin miettiä ja tehdä, niin on se, että ehkä niin kuin pysähtyy keskusteleen sen toisin ajattelevan kanssa. Mm -hmm. Tietysti se edellyttää sitä toiseltakin tietynlaista niin kuin fiksuutta, että se myös pystyy siihen, koska kukaan ei voi niin kuin keskustella, jos toinen osapuoli ei halua. Mutta se, että, että tuota, ehkä sitä pitäisi enemmän tehdä kuin se, että niin kuin jonkun Afrikan tähden jälkeen niin kuin se menee vain huutamiseksi. Mm. Ja sitten osa on ihan hiljaa, koska ne että tähän ei pysty niin kuin ollenkaan ottamaan osaa. Ja osa, osa sitten niin kuin haluaa vain sen oman, oman totuutensa esimerkiksi siihen asiaan. Joo, mä oon niin. siis joskus, joskus tätä ajatellut tällä tavalla, tämä natsi saksa esimerkki on hyvä tästä. Mä oon ajatellut sen että samoin ajattelu on erittäin vaarallista. Et kun tämmöinen samoin ajattelu pääsee Valloilleen ryöstäytyy käsistä, niin tietysti se voi toisinaan johtaa niin kuin vertauskuvallisesti mukavaan piknikhetkeen, mutta se voi ihan yhtä hyvin johtaa keskitysleireihin. Ja me ei mm. koskaan tiedetä, minne se johtaa, koska se on, samoin ajattelu on mielivaltaista. Se menee minne milloinkin sattuu. Ja sen takia niitä toisina, se toisin ajattelu on mielestäni olennaista, että vaikkei se olisi. Vaikkei se olisi edes ko kovin hyvin argumentoitua, mutta sitä täytyy olla vaan siitä syystä, että ei tulisi tämmöistä sama samoin ajattelun laumasieluisuutta kovin helposti. Mutta sanoisin kuitenkin, että sitten ihmisillä on omat tota, lapset vietävänä päiväkoteihin ja laskut maksettavana, että ne harvoin ehtii tai niillä on kiinnostusta tai halua paneutua kovin syvällisesti kaiken maailman asioihin, joita riittää loputtomasti ja muodostaa niistä perusteltua, Ää, mielipidettä. Ja näin ollen ihmisillä ei itse asiassa ole kamalasti mielipiteitä mistään. He ainoastaan tietää, mitä mieltä kannattaa olla. Ja sitten kun tullaan kysymään, että no sanoppa nyt mielipide tähän, niin ne aistii, että aa, kannattaa tai, tai on helppoa olla, että tästä mä en ainakaan joudu vaikeuksiin, kun niin sanon tämän näin. No näin, se on justi ja tämä on niinku, tässä tullaan siihen tietysti länsimaisen demokratian niinku ongelmaakin, että niin ehkä, ehkä ihmisellä pitäisi olla silti enemmän aikaa niin kuin miettiä, miettiä, sitä, että missä maailmassa me eletään kuitenkin. Että se, on, se on toki tosi hankala, että, että, silloin kun sulla on ruuhkavuodet ja, ja tota niin, <coughs> lapsi on oksennustaudissa kotona, niin että se nyt siinä, sulla on silloin niin kuin siinä, siinä, ne hommat. Mutta, tota, mutta se, että niin, se on sekin aika pelottava, jos suuri osa ihmisistä niin kuin, ulkoistaa itsensä niin kuin, sitä ajattelusta. Mm. Et jos niin kuin, mennään nyt vielä siihen Saksaan, joka mun mielestä niin kuin, on varoittava esimerkki siitä, jota mä, niin kuin, toivon, että sitä ei niin kuin, lokeroida sinne 30-luvulle, koska tuota, ihminen ei kyllä mun mielestä oikein paljon muutu, että, et, et, et meistä niin löytyy piirteitä, jotka helposti niin kuin, pulpahtaa pinnalle ja justiin sellainen niin kuin, ää, piittaamattomuus. Ehkä, niin, ehkä niin kuin, jos, niin kuin, jos, mennään tuohon Joriinkin, niin siinäkin on vähän se, että... Tuota, Helposti mennään vain sinne ulkopolitiikan abstraktiotasolle, että hyvihän se meni, koska me osattiin niinku tällaisen suurvallan kanssa näin hienosti. Ja sitten me ei huomata sitä, että mitä kaikkea siellä poljettiin siellä niinku yksilötasolla. Siellä saattoi niinku aika pahojakin kohtaloita ja, ja, ja niinku sosiaalista syrjimistä, leimaamista. Siis ihan tällaista, joka, joka niinku tänä päivänä voisi ajatella, että, että tota, se yksinkertaisesti ei ole. Niinku se ei ole niin kuin inhimillistä käytöstä tai kunnollista käytöstä toista kohtaan. Että, mm. että, että, tuota, Mutta niin. tässä täs mun mielestä näkyy myös sitten toisaalta, että korona-aikahan on hyvä, hyvä jonkunlainen mittari. Tästä mä mietin yksi päivä sitä, että jos ajatellaan näitä koronatoimia ihan Euroopan sisälläkin, että katsotaan äärimmäisin vaihtoehto, joka on Itävalta, että siellä on rokotuspakko ja 3600 euron kuukausittainen sakko, ellei tota koronarokotetta. Tämä on siis äärimmäisin muoto siitä, mitä siellä voi tapahtua. Ja sitten toisaalta toinen ääripää on Ruotsi, jossa ei ole käytännössä ollut minkäänlaisia rajoituksia koko tämän pandemian aikana. Että siellä on ainoastaan jo, jotakin pientä ja sitten maske, maskeistakin niin kuin hyvin vähän, että ehkä silloin tällöin suositeltu, mutta ei, eipä juuri edes sitä. Ja tässä on se vaihteluväli, niissä koronatoimenpiteissä, vaikka meillä on kysymyksessä täsmälleen sama virus, euro kaksi eurooppalaista valtiota, joilla on niin sanotusti sama arvopohja ja kaiken maailman kansainväliset sopimukset ja muut, niin saatetaan päätyä näin käsittämättömän erilaisiin lopputulemiin. Ja mä väitän, että se liittyy johonkin, johonkin autoritäärisyyden ja liberaalin demokratian ää, tämmöiseen, väliseen taisteluun, että Ruotsi on liberaalidemokratia viimeiseen saakka ja se, se ei tingin niistä periaatteista kovinkaan helposti, kun taas Itävallassa niin nä, näytetään aika kevyesti tinkivän sitten lopulta niistä, niistä tota, niin, en tiedä. periaatteista. En tiedä, jos voit olla, että Ruotsi niin kuin en mä tiedä siinä vaiheessa, jos sitä kansakuntaa pitäisi mobilisoida, niin mobilisoiko ne itsensä niin kuin vapauteen sieltä, vaan jokainen yksilö pelastaa itsensä. <coughs> e siis, tässäkin on vähän se tietysti, että e <coughs> e monta kertaa tuo Ruotsiin. E niin, mä, mä, sitä vähän mietin, että sen kriisikestävyys on kyllä joskus sellainen, että, että siellä, niin kuin, mä en ole ihan vakuuttunut siitä, että, että tuota, se niin kuin, tällaisissa niin kuin todellisissa kriiseissä, niin, tämä on tietysti tämä koronakriisi, on tääkin ollut iso kriisi, mutta jotenkin se on, se on silti niin kuin ollut oikeastaan vähän hämmentävääkin, että miten ne siellä niin kuin tavallaan sellaista niin kuin sellaista kriisialaa, kun yleensä Ruotsissa tulee kaiken tyyppisten, on sitten onnettomuus tai muu, niin siellä niin kuin mennään todella syvä, syvään sellaiseen itsekritiikkiin ja, ja keskustelu, diskuteeraus, diskuteeraus alkaa. Mutta niin, että tämä on sinänsä kyllä mielenkiintoinen poikkeus, mutta, mutta, joo, mutta se on vähän erityyppinen, ehkä tässä on niin luonnon voimista, että mä pitäisin sen vähän erityyppisenä sitten taas, kun tällaisen ihmisen luoma, että ehkä tällainen viruskin on sitten taas, että kun se on niin kuin tavallaan, me ollaan vähän niin kuin, että se tulee jostain ja, ja siihen ei niin kuin voi edes niin kuin sitä syyllistä mm. niin helposti. Että tota, mutta siis kyllä sekin osoittaa, siis jos tullaan niin kuin psykologiselle puolelle, niin kyllähän sekin osoittaa sen, että se on jakanut meitä ihmisiä niin kuin leireihin. Ja myös siinä on se la laumasielutyyppinen, että valitset jomman kumman leirin. Mm. Ja, ja tota, no okei, ehkä tällaisessa suomettumisesta tai tällaisessa, jossa, jossa myös tulee tähän, että mikä on se ää, kansakunnan niin kuin virallinen totuus jostain asiasta, niin jostain syystä tuossa suomettumisen aikana ehkä siinä oli tietysti sitä, että kun se aluksi kaupattiin sellaisena niin vahvana ainoana mahdollisuutena selviytyä, niin sitten se loi tällaisen aluskasvillisuuden, jonne, jonne syntyy sitten oman edun tavoittelua ja ehkä tienaamistakin ja arvonimien saamista, ministerin paikkoja, niin se luoki sinne kaiken näköistä muutakin, joka, joka niin kuin edesauttaa sitä, että kun mä poljen tuota, niin mä nostan itteen. Mm. Eli, eli tuota. No mutta jos palataan vielä tähän itse, itse aiheeseen, eli niin Jori Jorisen äänruuttiin ja sitten suomettumiseen, niin ketä sä näkisit, että nykypäivänä on? tämmöisiä nykypäivän jorisia, äänruutteja, jotka ö, taistelee sellaista yleistä hegemoniaa vastaan, ajanhenkeä vastaan, kuit, ö, ovat turhaan ikään kuin liiallisesti leimattuina ö, johonkin kulmaan ja sillä tavalla myös sitten joutuu paitsioon tai, tai tota, hyljeksityiksi. Heti kyllä aika pahan. Mä en oikein... Onko Jussi Hallaaho tällainen? No ei Jussika ole yksin kuitenkaan. Niin, sillä on kova kansansuosio. On, on niin. Joo, ja sitten on se, äh, mä en niinku, siis, kun tässä monta kertaa asetetaan se, että se on automaattisesti niinku joku maahanmuuttokriitikko. Si mä en niinku niin suoraan sitä näkisin. Mä näen sen näin, että jos, jos, jos mennään nyt tuohon maahanmuuttoasiaan, niin kyllä mä näen sen tietysti sellaisena asiana, jossa, jota on selvästi väistelty. Ja siitä on haluttu nähdä vain ne, niin kuin ne mahdollisuudet niin sanotusti. Mm. Ja, ja, tota, ja sen takia se on luonut sen tilan justiin sille, vähän niin kuin tällaisen patoumaankin ehkä, että hei, niin kuin kaikissa muissakin asioissa, niin myös tässä teemassa on niin kuin tällaisia asioita, jotka, jotka ei ole pelkästään positiivisia. Ja se kesti aika kauan Suomessa, että tultiin siihen. Ja sitten kun se tuli, niin se tuli niin kuin purskahtamalla niin tota, ketsuppipuulla aukeaa. Ja se on aika silloin pelottavakin sinänsä, ja sitä kavahdetaan. Mutta et, et, tavallaan se teema, että se tietysti nousi, kyllä mä näen, että, että, että niin perussuomalaistenkin nousu, niin kyllä on aina syynsä. Ja se, mun mielestä demokratian pitää aina silloin reagoida siihen niin kuin kuitenkin rakentavalla tavalla, että, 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 että se defenssi ei silloin ikinä ole kovin hyvä, jos, jos siellä alkaa olemaan... Tota, kuitenkin huomattava määrä kansalaisista, jotka kokee niin tiettyjä teemoja tärkeäksi, niin kyllä niihin on syytä niin kuin tietyllä vakavuudella. Mutta niin, tässä muuten joo. jatka kohta tuosta, tähän nyt, kun musta, että tässä on Ruotsi esimerkkinä nyt sitten tästä kriisikestävyydestä, että Ruotsissahan tämä maahanmuutto, Kysymys on ollut täsmälleen sama, tai siis sitä on väistelty kuin kissa kuumaa puuroa ties vaikka kuinka pitkään, kunnes nyt on lopulta. Sitten, on, sitten kun ollaan siinä pisteessä, että todistajat tapetaan jatkuvasti ja rynnäkkökeväärillä ammutaan kerrostalon ikkunat paskaksi ruotsalaisissa tai tukholmalaisissa lähiöissä, niin sitten siellä on se, että ahaa, no nyt, nyt me kyllä alamme puhua tästä ongelmasta, mutta siihen saakka se on ollut siis paljon pahempi siellä se, se tota, tämän teeman hyljeksintä kuin Suomessa. Tai ehkä se Suomessakin olisi ollut mennyt paljon pidemmälle, ellei olisi Ruotsissa tullut nämä valtavat ongelmat, mm. jotka on sitten ryöpsähtänyt tänne. Mutta joo, jatka vaan, joo. Olit siis puhumassa. Joo, siis, siis se yleisperiaate mun mielestä on, niinku näis, on se mikä tahansa aihe. Niin siinä on se riski, että jos sitä pelätään, ja, ja sitä niin kuin halutaan, niin kuin, niin kuin joku sanoi, että politiikassa ei pitäisi olla yhtäkään aihetta, jossa ei voi niin kuin sanoa puolesta ja vastaan. Siis kaikissa asioissa löytyy aina ne, ne tuota, on ne mitä tahansa. Ja tämä niin kuin koskee tietysti, pitäisi koskea kaikkia aihepiirejä. Mutta jos se menee siihen tietysti, että <coughs> esimerkiksi tietyn, tietyt näkökulmat aina niin kuin, vähän niin kuin että no... Joo, kyllä joo, mutta tuota, puhutaan nyt kuitenkin, tämä, tämä keskustelu ei ole nyt tätä varten, niin se, se helposti johtaa justiin siihen päinvastaiseen, että sinne tulee se niin kuin paine, alkaa niin kuin tulee sen painekattilaan ja, ja tuota, siitä ehkä voi tulla jopa suurempi asia kuin mitä se oikeasti onkaan, mutta justin sitten kun sitä yritetään niin kuin painaa tuota, alaspäin, niin... Ehkä tässä niinku suomittumiseen liittyy vähän samantyyppistä, että sitten sit kun se tuli se tilaisuus, mahdollisuus puhua, niin sittenhän se tuli niinku 90-luvun siinä alkuvaiheessa aika voimakkaasti. Mm. Sittenhän revittiin otsikkoja, käytiin kaikki arkistot, mitä löydettiin ja, ja tuota, ei se, ollut niinku, se ei minnekään katoa niin kauan, kuin sitä yritetään pitää. Niin, että totuus prevails lopulta. Niin, niin. No, tai totuus ja totuus, mutta ainakin se, että se tarve keskustella. Joo. Se tarve keskustella on ehkä enemmänkin, että mä niin historian tutkijana pidän aina tuota totuutta vähän sellaisena, että et, et, tota, mä oon nyt ehkä jo päässyt siihen kohtaan, että mä itse tiedän sen, että mä en totuuteen ikinä pääse, mutta mä yritän kuitenkin sitä, yritän etsiä sitä. Joo. Eli tota, tässä on mulle tulee vaan mieleen sitä, kun mä katsoin, ymmärrän, että mä en ole elänyt suomittumisen aikaa kunnolla, että mä olisin sen silloin mitenkään aistinut. Eikä sitä varmaan kukaan muukaan kunnolla aistinut, koska eli keskellä sitä kaikkea ja siinä ikään kuin kuplan sisällä. Mutta nyt kun mä oon ymmärtänyt jälkikäteen jotakin ainakin siitä, mistä silloin on ollut kysymys, niin mä huomaan, että esimerkiksi tässä ajassa on. Tämä on ehkä vähän vähäpätöisempi juttu, mutta liittyy näihin sukupuolitaisteluihin ja muihin. Että mä huomaan, että ihmisille on siis yliopistotason ihmisille on, tuottaa vaikeuksia sanoa ääneen, että on kaksi sukupuolta. Se, vaikka se on selvä päivänselvä asia, se on biologisesti niin itsestäänselvä juttu kuin ikinä voi olla, ja sen kiistäminen on käytännössä koko evoluution kiistämistä. Mutta se ei, se ei merkkaa mitään koska kun, kun, sen sanoo ääneen, niin ajaudut paitsioon. Ajaudut sellaiseen paitsioon, että olet transfoobikko, se ja tämä ja tuo foobikko, denialisti sitä tätä ja tota. Ja sen sijaan, että ihmiset haluaisi mieluummin sanoa, ja tämä, tämä on nyt siinä mielessä luonnontieteellinen fakta, että se läpäisee koko, koko, eläinkunnan, siis kaikki nisäkkäät, niin sen sijaan, että haluttaisiin sanoa että tämä ääneen ollaan varovaisempia oman maineen suhteen. Ja tästä maineen varjelemisesta, kun kaikki tekee sitä, niin muodostuu tällaisia valtavia valhekuplia, niin kuin esimerkiksi tämä. Ja tota, näin se, ja mustamaalaaminenhan toimii myös hyvin, että, että, siis median edustajana huomaan sen vaan, että asiantuntijoita mustamaalataan koko ajan. Ja sitten kun joku asiantuntija onnistutaan mustamaalaamaan kunnolla, niin sitä tuleekin jo jopa median journalistit ajattelee, että he itse infektoituu, jos he haastattelee tätä ja tätä asiantuntijaa. Ja niin sitä tulee persoonanon graatta, joka, joka sysätään syrjään, ja se edelleen vahvistaa tätä yhden hegemonian totuutta koko ajan. Niin, ja siinä on eh, ehkä tuossa justi riski. Mä koen sen justin näin ehkä, että, että tuota, siinä mä ajattelen näin, että vaikka on, ideologisesti esimerkiksi on vastakkainen näkemys, niin mä koen sen yleensä niin päin, että itse asiassa sellaisen henkilön kanssa on paljon mielenkiintoisempi keskustella mun mielestä. Mm. Ja pitäisikin keskustella, koska siitä niin kuin kumpikin osapuoli parhaimmillaan saa jotain. Voi, voi, jopa huomata, että hei, me oltiin niin kuin lähtökohtaisesti ihan eri mieltä, mutta mehän löydettiin tässä niin kuin ihan mielenkiintoinen sellainen synteesi. Ja, ja tuota, mä en niin kavahtaa sitä niin kuin lähtökohtaista erimielisyyttä, mutta se on paha juttu, jos, jos, itse syyllistyy tai, tai toinen osapuoli siihen, että, että, siitä tehdään niin kuin tällainen poissulkeva, siitä omasta totuudesta tehdään pois, muiden totuuksien poissulkeva tai näkemysten tois, poissulkeva, niin silloin, silloin mun, mun, mielestä ollaan vaarallisella tiellä, koska, koska se on totuuden omistajat on aika vaarallisia ihmisiä mun mielestä. tai niin. mä, aina kovahtaisin vähän ihmistä, joka sanoo, että omaa totuuden tai niin, vankumaton käsitys siitä omasta, omasta erinomaisuudesta, niin kyllä mun mielestä se on aina huono piirre. mieluummin ehkä se, että noi, on mielenkiintoista, että noin, mutta jatketaanko keskustelua. Tuo on totta, mutta sitten toisaalta on tällaisia ikään kuin voiko niitä nyt, ei kutsuta niitä totuuksiksi, sanotaan, että ne on ikään kuin järkevän epäilyn tuolla puolen. Ja nämä on siis pääsääntöisesti, mitä tulee luonnontieteeseen, että sanotaan nyt että vaikka, että maa kiertää aurinkoa, niin se on järkevän epäilyn tuolla puolen, vaikka me ei ehkä siinä mielessä, jos totuutta muuttumattomana, sataprosenttisena faktana, johon ikinä ei koskaan voi tulla mitään muutoksia, mm. niin maa kiertää aurinkoa, ei täytä sitä edellytystä, koska me voidaan saada joskus havainto, joka kumoaa tähän mm. saakka käsityksen maakeskeisessä tai tästä aurinkokeskeisestä systeemistä. Ö, mutta se on kuitenkin järkevän epäilyn tuolla puolen, sitten kuin on vaikka maa on pyöreä niin poispäin. Ja osa väitteistä lukeutuu tähän kategoriaan, mutta sitten on osa väitteistä, että haluan matalamman verotuksen tästä ja tästä ja tästä syystä, niin tässä ollaan jo puhtaasti ideologisessa taistelussa, johon ei ole jo tietenkään ole olemassa sellaista totuutta, ja tota, y ymmärrän tämän, tämän eron, mutta tässä onkin tämä on mm. sukupuoli-asia sen takia mielestäni kiinnostava, että siinä operoidaan nimenomaan asialla, joka kuuluu järkevän epäilyn ulkopuolelle. Et päätyäkseen siihen, että on useita sukupuolia, anteeksi kun mä vaahtoan mm. tästä, mutta päätyäkseen siihen johtopäätökseen, täytyy muuttaa sukupuolikäsitettä. Täytyy tehdä, luoda uusi niin, käsite Ja täsmälleen samalla logiikalla mä voisin sanoa, että maa ei kierrä aurinkoa. Ainoastaan mun täytyy muuttaa kiertämiskäsitteen sisältö. Niin, ja tulla, sä, niin... Mä näen, että sä tuut siis tällaiseen, niin kuin, että ollaanko me menossa tavallaan orvelilaiseen maailmaan, että kun käsitteet saadaan muutettua ja sanojen merkitys, niin sen jälkeen niin kuin, kaikki saadaan muutettua. Niin, niin kyllä mä olen siis ol siinä mielessä, nyt me, jos mä tuun, mä tuun sieltä sukupuolista tai puolesta tuota, suomettumiseen, niin kyllähän siinä, ää, siellähän kävi justiin vähän tämän tyyppistä, että, että tota, käsitteiden hämärtämistä käytettiin aika vahvastikin. Se tietysti liittyy ehkä kaikkeen leimaamiseen ja tällaiseen, että kun viholliskuva halutaan luoda, niin se, siinä on väistämättä tullaan niin kuin käsitteisiin ja, ja sitä, että miten sitten tietty toisin ajatteleva voidaan niin kuin sulloa sinne sellaiseen absoluuttiseen pahaan tai sellaiseen. Mm. Ja, ja, tota, ja, kyllä mä niin kuin, täytyy sanoa, että, että, että kun suomettumista on tutkinut, niin kyllä mä huomaan niin kuin aika pelottaviakin piirteitä siinä, että, että sitten meidän aikakautena alataan niin kuin tyyliin, että vanhoja jotain lastenkirjoja, pitääkö sieltä repiä sivu pois vai tussata sellainen, joka kuuluu sinne kulttuuriseen kontekstiin, joka on ollut siinä tietyssä ajassa ihan valta normaali tapa ilmaista jotain asiaa. Niin, mä, mä, siis mä ajattelen näin, että jos, jos niin kun mä olen arkistojohtaja ammatilta, niin, niin mä että se on aika vaarallinen tie, jos jokaikinen sukupolvi menee lähteet muuttamaan oman sen mm -hmm. aikakäsityksen mukaisiksi, että ne ei loukkaa, niin kyllä siinä, siinä pelataan mun mielestä aika niin kuin vaarallista, koska jokaikinen aika on kuitenkin omalla tavallaansa, sen pitää mun mielestä kuvata, että, että, että se säilyy sellaisenaan, että muut sukupolvet voi sitten perehtyä, okei, tuohon aikaan tehtiin tällä, puhuttiin tähän tyyliin, ajateltiin tähän tyyliin, okei, voidaan olla eri mieltä siitä, eihän, sitähän ei kielletä, niin. mutta se, että jos me, jos, jos sitä niin kuin Lähdetään jopa tällaisen menneisyyden muuttamiseen tai, tai niin pois pyyhkimiseen sen takia, että se on niin ikävä, niin mä luulen, että sillä tehdään isompi vahinko kuin mitä, mikä niin kuin sillä on pyrkimyksenä. Mun mielestä, mä en tiedä, osuinko me yhtään niin kuin tähän oikeeseen se niin vähän tämän tyyppistä ajatusta, mutta siis mä näen tässä niin tämänkin elementin tässä niin meidän nykyajassa. Että että tuota, ja samahan se periaatteessa niin suomentumisen aikakaudella, että kyllähän siinäkin niin kuin, ainahan niin kuin menneisyyden sitä, että, että minkälainen tarina siitä kerrotaan ja kuinka halutaan se menneisyys kuvata, niin sillä ohjataan sitä nykypäivän keskustelua. Mm. Niin ja siis mä, mä ajattelisin näin, että yhtä laillahan tämä uuski oli, se, tai tällainen tuota, käsitekikkailu, niin se voidaan tuo, jalkauttaa mille tahansa tasolle, että puhutaan, koronatoimenpiteestä niin tehostettu käsienpesu, mm. sehän voi tarkoittaa sitäkin, että no oikeasti me ei tehdä mitään, mutta kun me sanotaan, että nyt me tehostetusti pestään käsiä kouluussa, niin sitten se on turvallisempi joo. tunnetila luodaan ihmiselle, joka kuuntelee sitä, että no onneksi, no joo, nyt mä voin viedä lapsen kouluun, koska siellä on se tehostettu käsienpesu. Kyllä. Mutta oikeasti se onkin se poliitikku pesi kätensä siinä sanomalla sen. Siis, muodot voi olla mitä kummallisia. Joo, ja tai, tai toisaalta tämä, totta, niin kuin siinä alkuvaiheessa kun mietittiin, että miten koronaan suhtaudutaan, ne oli 100 000 eri vaihtoehtoja ja strategiaa. Eli toisin sanoen täysi sekameteli soppa, niin se muotoiltiin hybridistrategiaksi. Hmm. Ja sitten tässä se nyt sitten on. <lite> <lite> joo, joo. Mutta siis tämä justin, että tämä on sinänsä niin kuin, että okei, me tultiin tavallaan siitä toisin ajattelevasta teemasta, mutta siinähän on. Monta kertaa, tuota, jos ajattelee nyt, mitä tässä niin kuin haetaan, niin myös se, että, että tässäkin ajassa tietysti tarvittaisiin niitä ihmisiä, poliitikkoja, taiteilijoita, kirjailijoita, jotka sanoo, niin kuin, että tämä on ihan puuta heinää, mitä te mm. tuota, puhutte siellä. Osoittaa, että, että keisaralle vaan Nimenomaan, ja nyt ei puhuta niin mistään yksittäistä politiikan alasta, se voi olla mitä tahansa, että se uskal, on uskallusta sanoa. Uh, että tämä niinku, ei ole loogista, mm. tai, tai tota, tästä puuttuu nyt niin te sanotte näin, mutta te ette näin, ja, ja että se sanotaan ääneen. Kyllä. Sen sijaan, että ollaan niinku, katsotaan siinä, että no kukas tähän ensimmäisenä sanoo, ja kuinka sille käy, jos sille käy ihan ok, kun se sanoo, niin sitten voidaan mennä niin. heti siihen peesiin. Mutta mä niinku kaipaisin ehkä tässä ajassa nimenomaan niitä, se... jotka menee siihen etu... <laughs> Joo, ja sen, sen, ongelma on tietysti se, että siitä saa palkin, jos sitä ylipäänsä saa palkinnon, niin se palkinto voi tulla vasta vuosia, vuosia, vuosia myöhemmin, niin kuin kävi Jori C. Andrewtille muun muassa. Hän ei omana elinaikanaan juurikaan saanut mitään suurta palkintoa näistä toisin ajatuksistaan. Ja sitten toinen vaihtoehto on se, että sä et edes saa mitään palkintoa. ainoastaan, että riski on liian suuri suhteessa siihen, mitä on saavutettavissa. Ja sen takia mä luulen, että suurin, osa ihmistä valitsee olla hiljaa tai sanoa niin kuin kuuluu sanoa. Niin, joo, mutta sitten pitää muistaa se, että tuota, Jori jossain haastattelussa joskus sanoi, että, että tuota, Silloin kun sä toimit vakaumuksen mukaan, tai niinku, jos sulla on joku ajatus, että sä koet, että tää on niinku, näin asian pitää hoitua, ja tätä mieltä mä oon, niin aa, kun sä noudatat sitä omaa vakaumusta tai omaa niinku, mielipidettä, niin tappioinkin hetkellä sä voit olla tyytyväinen ittees. Mutta mm. jos sä oot tarkoituksenmukainen, luulet, että kun mä teen näin, se on fiksua, Uh, lyhyellä tähtäimellä, koska pitkällä tähtäimellä ihminen ei ikinä pysty niin tietämään, mikä menee oikein, niin tappiotilanteessa sulla ei ole mitään. Sä, sä oot vielä, mm. Kaiken lisäksi sä oot, niin kun, saattaa olla, että niin, uh, sulle nauretaan, niin vielä siinä, että, että tuota, päättämätön kaveri tai, tai meni joukon mukana. Mutta tässä niin kuin, et, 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 et oli muistaakseni joskus 74 tai 3, kun Jori jossa haastattelusta tai lehtihaastattelussa. Eli, ja se oli mun mielestä aika hyvä, koska siinä niin kuin kuvastaa se, että se selvästi oli käynyt itsensä kanssa sen keskustelun, että, että tuota, okei, tämä ei välttämättä mulle ikinä tuo ministerin paikkaa tai mitään muutakaan hyvää politiikassa, mutta että ainakin mä voin niin kuin tyytyväisenä sitten katsoa niin kuin joka aamu peilistä, kun mä menen. Ja, ja tuota, eikä siinä, se ei ota kantaa siihen, että onko hän aina oikeassa, vaan siinä on ehkä se, että, että tuota, niin kyllä mä ajattelin, että tänäkin päivänä niin politiikassa ehkä mun mielestä se on aina hyvä, kun siellä on enemmän näitä kuin niitä, jotka miettii, että mille mä tälle mun kannattaa hypätä, että onko toi vetellä vai ei, kun me ei ikinä tiedetä sitä justiin. Ja, ja sitten se voi johtaa tähän, niin kuin me puhuttiin, että sitten me ollaankin siellä joukkona väärässä. Mm. Siinä on vaan, tuossa pitää tota noin, niin olla henkisesti vahva ihminen, koska tästä on jopa tutkimus sosiologista, siis sosiaalipsykologista tutkimusta, tämä on klassikko koe, jossa tota sosiaali, nyt en muista tämän kokeen tekijää, mutta kyse oli siitä, että, että koehenkilöt pantiin ryhmään, jossa hän näkee kolme eri pituista viivaa, joista yksi on ilmiselvästi lyhyin, kaikkein lyhyin, niin että kukaan ei voi erehtyä siitä. Ja ää, tässä ryhmässä on muut näyttelijöitä, mutta yksi on koehenkilö, ja hän totta kai valitsee sen kaikkein lyhyemmin viivoista, kun se oli tehtävänä. Ää, mutta nämä kaikki muut alkaa väittää vastaan. Ja se on valtava määrä ihmisiä, jotka painuu sen, sortuu sen paineen alla, sen sosiaalisen paineen alla, vaikka he omin silmin näkee, että se on lyhyin se viiva, niin mm. se alkaa näyttää yhtäkkiä pidemmältä ja pidemmältä. Ja tässä niin kuin, että jos Jori C. äänryt on pystynyt pitämään tämän tinkimättömästi oman linjansa koko sen suomettumisen ajan sen valtavan paineen alla, mikä varmasti mm. on kohdistunut, niin silloin se edellyttää häneltä kyllä poikkeuksellisen vahvaa jotain mentaalista kykyä. Ja kenties taloudellista riippumattomuutta, se voi auttaa kai. asiassa. Totta kai, se justiin, ja ei ollut niitä kiitiseviä lapsia siellä, kyllä. jotka tuota, ne vain, että Jori saattoi niinku keskittyä tähän. Mutta on se kuitenkin, niinku, että on sekin aika huono syy, jos ajattelee niin, että puhutaan niinku isoista asioista, ja, niin jos kaikki niin kuin menee sen, että no muuten kyllä, mutta kun on ollut niin tosi raskasta <laughs> ja muutenkin, niin Nei. nyt sitten vielä mä tappelen niin kuin tuolla Twitterissä näiden kanssa, jotka väittää mustaa valkoiseksi esimerkiksi. Ava. Jos olisi tällainen tilanne, Niinpä. niin tietysti jos kaikki menee tähän, niin onhan sekin niin kuin tuota, ää, aika vaarallista, että, että tuota, se mu mukavuus on... Mukavuus on itse asiassa aika vaarallinen olotila mm. loppujen lopuksi. Että sittenkin parempi, että meillä on mahdollisimman paljon niitä, jotka haluaa olla se epämukavuudesta. Siis Jorillakin tietysti voi ajatella, että siinä on osa on sitä uhriutumista, että se elämän merkityksellisyys tulee sitä uhrista. Mm. Että kun susta ei tule ikinä sitä Marsalka Mannerheimia, eikä susta välttämättä tule ikinä sitä vuorineuvostoa, joka sun isä oli ja, ja tota, tunnettua tuota, lailli, tai tällaista joka iso oli, niin ne, sulla on kuitenkin se, että se uhraat itseäsi niin kansakunnalle. Niin sillä sulla on, itse asiassa sun elämässä on aika hyvin, äh, tuota, siis sinänsä, ha, että siis, nimenomaan, että se ei tuukka sen henkilökohtaisen palkinnon kautta, joka on virka tai rahaa, vaan itse asiassa se suurin tyydytys tulee siitä, että sä oot niin kuin antanut kaikkes. Mm. Ja ehkä Jori, Jorinkin kohdalla tietysti sitä voi psykologisoidakin, että mitä siellä, mitä siellä oli niin kuin taustalla, että oliko siinä joku tällainen. Ja sehän on, tavallaan se on myös ehkä narsistinen puoli siitä, että, että niin kuin tänäkin päivänä, jos tuolla näkee jonkun, joka niin kuin ja vastaan taistelee, niin pitää kysyä, että Miksi, sä, niin. miksi sun pitää taistella, että... että tuota, onko tämä pelkkää huomionhakuja huomionhakua ja populismia? Niin. Niin, niin, tai sitä, että onko, Ha kompensoidaanko sillä jotain muuta. Ei se nyt huono asia ole, jos se on niin kuin enemmistön etua ja sillä niin kuin haetaan vaikka puolustetaan länsimaista demokratiaa, niin tietysti onko kansakunnalla edes oikeutta kysyä, että no minkä takia sä nyt tän teet mm. sitten? Riku Keskiraska, kiitoksia vierailusta. Mä muistan, että mä piti puhua Natostakin tässä, mutta se, no, se meni nyt tähän näin. Meni muuten. Nytkö, nytkö se on mun No niin, mä arvasin, koska, koska noin niin tunnissa, se, tunnin kohdalla se aina sammuttaa itsensä. <coughs> Sun kuva ei enää tässä vaiheessa näy, mutta mun, mun kun mä laitoin vähän myöhemmin kameran päälle. Se kestää tunnin, koska sen, siinä vaiheessa se ylikuuminen niin paljon, että se enää toimii. Mutta kiitos vierailusta. Otetaan seuraavalla kerralla uusilla kameroilla. Joo.